osta uutta pubisille häpytäiden. Välimieskan Ukokontakti ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin 5283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alimieskan Ukokontakti ry toimistankoja 492500 Alimieska. Alimieskan Ukokontakti-henkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Yeah.
se kuin mies. Ja vaikkei